Ensimmäisenä Jeesus. Me täällä kaikki yhdessä. Oikein niin sydämemme pohjasta, kun se vaan on mahdollista. Kiitämme sinua, että kunnioitit läsnäolollasi tätä tilaisuutta. Me tunnemme kuninkaan läsnäolon. Me tiedämme, että sinä Jeesus olet täällä. Sen tähden tämä on ainutlaatuinen hetki meidän elämässämme. Koska me saamme tuon puoleisesta näkymättömästä, ihmeellisestä Jumalan maailmasta kokea, että hän, jolla on valta, hän, jolla on voima, hän, jolla on kaikki auktoriteetti, on täällä meidän keskellämme. Ja siitä me ensimmäisenä tänä hetkenä kiitämme sinua, että Jeesus, olet täällä. Ja koska sinä olet täällä, kiitos, että täällä tapahtuu Jumalan teko, ja me etukäteen jo kiitämme ja ylistämme siitä, että Nasaretin mies, Jeesus, sinun läsnäolosi on aina parantavaa läsnäoloa. Halleluja. Kiitos, että täällä moni parantuu sen tähden, että Jeesus olet täällä. Sinusta lähtee voima. Me kiinnitämme katsemme sinun, joka olet meidän uskomme alkaja. Ja niin kuin 2000 sitten, kun olit täällä maan päällä, jokainen, joka loi uskon katseen sinun, sai kokea ihme parantumisen hänen olemuksessaan ja ruumiissaan. Ja isä, me kiitämme ja ylistämme siitä, että Jeesus, olet sama eilen, olet sama tänään ja olet sama iankaikkisesti. Ja kiitos, että sama Jeesus, joka 2000 sitten paransit kärsiviä kipua, tuskaa, ahdistusta kokevia sairaita, olet täällä meidän keskellämme lievittämässä tuskaa niin, että silmänräpäyksellisiä parantumisia tapahtuu täällä nyt Jeesuksen nimessä. Halleluja. Usko kiittää etukäteen. Usko ojentautuu etukäteen. Usko tietää etukäteen. Usko saa levon ja varmuuden siitä, että vapahtaja Jeesus tekee ihmeellisiä asioita. Ja sen tähden me kunnioitamme sinua. Ja me lupaamme sinulle, isä. Me annamme sinulle kaiken kunnian. Me annamme sinulle kaiken ylistyksen. Ja kaiken kiitoksen. Kaikesta siitä, mitä teet. Ja lupaamme, että me tule koskemaan sinun kunniasi. Me tiedämme, että yksikään ihminen ei ole koskaan parantunut eikä tule koskaan parantamaan. Ainut, joka parantaa, on vain ja ainoastaan Jeesus. Ja sen tähden me kiittää ja ylistämme sinua. Ja kunnioitamme sinua. Jeesuksen. Esta palkka hyvä. On suuremmoista tulla tällaisen seurakunnan keskelle, jossa aistii ja tuntee heti alkuhetkistä, että täällä on rukoilijat olleet asemissa. Valtava semmoinen Jumalan ihmeellinen läsnäolon tunto. Ja kun olen ajatellut sitä esimerkiksi, mistä johtuu, että täällä teillä ja siellä meillä Seinäjoella Jumalan armo on saanut olla niin käsittämättömän suuri, että ollaan saatu nähdä, että Suomessakin tällaisessa maassa nimeltään Suomi, Finland, on mahdollista, että herätys, joka on aikoinaan alkanut, voi ja voimistuu. Ja jatkuu ja syvenee ja väkevöityy, eikä näytä pienintäkään sellaista väljähtämisen tai tällaista hiipumisen merkkiä päinvastoin. Ja olen ajatellut, siinä on kolme salaisuutta, miksi teillä täällä ja meillä siellä. Ja te tiedätte kaikki täällä olevat, mitkä ne kolme salaisuutta on. Haluatteko kuulla? Jees. Te kumminkin tiedätte jo ne, mutta mä kerron. Ensimmäinen. Rukous. Amen. Sanokaa aamen. Amen. Tässä tilaisuudessa ei ole yhtään kiellettyä sanoa aamen. Ja välillä jopa halleluja. Toinen. Rukous. Amen. Amen. Kolmas. Mikäs muu kuin vain ja ainoastaan. Rukous. Halleluja. Siellä on se salainen aare, salainen ase. Kun Jumalan kansa oppii käyttämään, on oppinut käyttämään tätä. Halleluja. Valtavia asioita tapahtuu.
Ajatelkaa Seinäjoellakin 11 vuoden aikana elämme jatkuvassa herätyksessä. Niin että tänä päivänä tuossa kaupungissa, jossa kun yhdistymisiä on tapahtunut, niin 58 000 asukasta. Yksi suurimpia puheenaiheita on ollut 11 vuoden aikana. Mitä siellä helluntai-kirkossa tapahtuu, kun siellä joka ikinen keskiviikko oli sitten mikä vuoden aika tahansa. Parkkipaikat ovat ääriä myöten täynnä. Joka keskiviikko tarvitsemme liikenneohjaajia useita, jotka ohjaavat liikennettä, jotka tulevat sateet lähetä kokouksiin. Ystävät, se tilaisuus ei ala kello 19, jolloin sateet lähetä kokous alkaa. Se alkaa jo kello 6. Ensimmäiset uskolliset rukoustaistelijasiskot tulevat sinne rukoushuoneelle, huutavat Jumalan puoleen. Olen niin monet sanoin kuvaamattoman monet kerrat nähnyt sen yhden kauneimmista näystä, mitä maa voi päällään kantaa. Kun uskovat sisaret ovat rukoilleet jo siinä muutaman tunnin ajan. Ja me muut tulemme 8 kello 12 rukoilemaan sateenlaita kokouksia puolesta. Niin olen nähnyt siellä lattialla kyynel läjiä, tuommoisia virtoja. Siskot ovat vuodattaneet siellä kyyneleitä sielujen tähden, jotka tulevat illalla kokoukseen. Ja me olemme kirjaimellisesti nähneet se, mitä Raamattu sanoo. Jotka kyynelin kylvävät, he riemuiten leikkaavat. Kun me kristityt murrumme ensiksi, koemme Jumalan läsnäoloa, koemme taakkaa, tarvetta, rukoilla ja taistella ihmisten puolesta, jotka eivät vielä tunne Jeesusta. Me olemme saaneet nähdä, että se todellakin pitää paikkansa. Ne, jotka kyynelin kylvävät, he riemuiten leikkaavat. Ajatelkaa, mullakin on ollut 11 vuoden aikana, tämän herätyksen aikana, etuoikeus saada olla johdattamassa sellaisia pariskuntia, sellaisia ihmisiä, jotka ovat tulleet elämänsä ensimmäisen kerran herätyskristilliseen kokoukseen, eli niin sanottujen vapaiden suutien kokoukseen. Ja kun nämä pariskunnat astuvat sisälle, huomatkaa ensimmäinen kerta tällaisen karismaattisen seurakuntaan. Niin ensimmäinen havainto, mitä he kertovat jälkeenpäin, kun he astuvat ovista sisälle, valtava lämmin tuulannus eteisessä, niin kuin he kuvaavat, eteisessä ottaa jo heidät vastaan. Semmoinen hyväksynnän, rakkauden, ihmeellinen ilmapiiri. Ja sitten he katselevat vaan pariskunnat toisiaan, ennen kuin edes istuvat penkkiin. Yhtään laulua ei ole laulettu, yhtään puhetta ei ole puhuttu. Kun he istuvat penkkiin, molempien silmistä alkaa kyynelvirret vuotamaan. Ja ihmettelevät, että mikä tämä ilmapiiri on. Tässä ilmapiirissä vaan Jumalan rakkauden hyväksynnän ilmapiirissä, siinä vaan murrutaan, siinä vaan koetaan Jumalan hyvyys ja Jumalan rakkaus, josta Raamattu sanoo, että se on ainut todellinen, joka vetää ihmisiä niin, että he tulevat uskoon. Ja sitten kun tulee rukous, alttari ja jonon vuoro, siellä on toistakymmentä rukouspalvelijaa, olen yksi niistä. On ollut ihan etuoikeus, kun näitä ihmisiä on tullut, niin olen saanut olla. Ensimmäinen kysymys, mikä teen heille, on se, että mitä tahdot, että Jeesus sinulle tekisi, niin he sanovat, että haluan tulla uskoon, haluan antaa elämäni Jeesukselle. Ja sitten käy ilmi, että he ovat elämässä ensimmäisessä kokouksessa. Heti ensimmäisessä kokouksessa pamahdetaan uskoon. Halleluja! Yes! Jos ei tämä ole herätystä, niin mikä sitten? Suomalainen ihminen ensimmäisessä kokouksessa heti usko. Halleluja. Se on jo Jumalan armoa. Ja siitä me huomaamme, ystävät, herätys on ilmapiiri. Jota ei synnytä niinkään laulut, ne on ilon valtava merkitys, se julistuksella on. Mutta se on ennen kaikkea, se on rukoustaistelijat, jotka Jumalansa edessä rukoilevat ja taistelevat voittoon. Oikeastaan me saamme voiton jo siellä aamullisissa tunteja kestävässä rukouskokouksessa niin, että kun me tulemme illan kokoukseen, niin me vain tiedämme. Tässä kokouksessa ihmiset tulevat uskoon, sairaat parantuvat ja ihmiset vapautuvat pimeiden voimista ja valloista. Halleluja. Se on sellainen uskon henki, joka valtaa siellä rukouksessa Jumalan läsnäolossa, että silloin vaan tiedostaa, että hän on uskollinen ja hän toimii. Ja meidän ei tarvitse itse asiassa olla muuta kuin vain sivusta katsoen. Me istumme penkissä ja Jeesus toimii. Ja me sanomme vaan Jeesukselle, että aamen Jeesus, tähän tyyliin, tähän tahtiin. Me ei muuta kuin lisää löydyä Jeesuksen nimessä. Halleluja.
Ja me kaikki suomalaiset tiedämme, jolla on sauna. Mä uskon, että kukaan ei ole sellainen, tai ehkä voi olla joku, jolla ei ole sauna, mutta jokainen tiedämme ainakin saunan vaikutukseen. Joskus on käynyt niin, että kun on ollut joku huono sauna jossakin päin, kun ollaan asuttu perheenä, niin ei oikein meinannut kiuas lämmittää ja tuli vieraat ja menivät saunaan. Niin noloita, mitä voi tapahtua sinulle ja sinun vieraillesi, kun he tulevat saunasta ja sanovat, että kun ei ole oikein kunnolla. Rukoilematon seurakunta on sellainen seurakunta, että ei ole kunnon löyriä. Ei ole lämpöä. Ei ole Jumalan läsnäoloa. Mutta tiedätte jokainen, mikä on ihana, kun saa oikein kunnon löylyt ja saa virvoittua siellä. Ja siellä kun me lämmitämme aamu 6-12 ja vielä senkin jälkeen koko päivä oikeastaan menen rukoilleen, niin kun me lämmitämme tuota saunaa, niin kun vieraat tulevat sinne, sateet lähetä kokoukseen, niin he tuntevat ihanan lämmön, Jumalan rakkauden, ihanan läsnäolon. On ihana katsella, mitä Jeesus tekee. Halleluja. Se vaikutus on niin moni-ilmeinen. Ajatelkaa, mulla on ollut etuoikeus viimeisen 4-5 viikon aikana sateet lähetä kokouksessa palvelijana, siinä rukouspalvelijana. Noin 20 nuorta olen saanut olla johdattamassa uskon viimeisten viikkojen aikana. Halleluja. Sen lisäksi nuorten kokouksessa tulee jatkuvasti nuoria uskoa. 250-300 nuorta tulee viikonloput nuorten kokouksiin. Hiljaa pidettiin varhaisnuorille semmoinen massatapahtuma, joka on aina kerran viikossa perjantaina. 200 varhaisnuorta meidän kaupungista tuli tuohon tilaisuuteen, jossa oli mielenkiintoista ohjelmaa, moninaista ohjelmaa heille. 3 rukouspalvelijaa, siellä oli 3 istuinta siellä etuosassa, jossa luki, että rukouspalvelua. Niin ajatelkaa noista 100 lapsesta, varhaisnuorista. 30. He tulivat melkein kaikki sinne rukoiltavaksi. Heillä kaikilla oli tarpeita ja asioita, joita nämä pienet lapset halusivat, että he saisivat rukoilla näiden rukouspalvelijan kanssa. Heistä 30 lasta antoi elämänsä Jeesukselle. Eikä anneta Jeesukselle väkevän palvelun. Halleluja. Ja se, mikä oli ihana uutinen, tässä viikko sitten tuli uutisissa, että tänä päivänä trendi on kääntynyt. Nuoret, nämä kristilliset arvot ovat ja ihanteet ovat tulleet nuorten keskuuteen niin, että koti, uskonto ja isänmaa on tänä päivänä nuorten keskuudessa meidän maassamme noussut ennennäkemättömään arvoon. Ja mitä se ystävä tarkoittaa? Se tarkoittaa sitä, että me tulemme näkemään kaikkien aikojen massiivisimman, laajimman, väkevimmän ja voimallisimman nuorisoherätyksen kuin mitä koko Suomen historia tuntee. Amen. Täällä on ihan uskovaa porukkaa. Halleluja. Halleluja. Ja sitten jokunen aika sitten Radio Day teki Gallupin laajamittaisen, yli 2000 ihmistä haastateltiin eri puolilta Suomea ja heille tehtiin tärkeitä kysymyksiä. Ja he totesivat tässä laajassa kyselyssä, sanoivat tällä tavalla, että yli 80% meidän maamme väestöstä tulisi kristillisiin seurakuntiin ja kirkkoihin. Ja siinä oli ainut ja yksi ehto, jos he saisivat sieltä jotakin. Tämä on, ystävät, valtava haaste meille. Tämä ei ole ainoastaan meille haaste, vaan tämä on haaste Jumalan taivaalle. Tässä maassa oli 5 miljoonaa ihmistä. Heistä noin 80% odottaa vaan sitä, että kun ne tulevat kristillisiin seurakuntiin, että siellä todellakin tapahtuu jotakin aitoa ja näkyvää. Ja ystävät, meidän vapahtajamme Jeesus elää! Halleluja! Elävä Jeesus tekee tänä päivänä ihmeitä. Historiallinen Jeesus, kuollut Jeesus ei tee yhtään ainutta ihmettä, mutta jumalainen kiitos, hauta on tyhjä. Halleluja. Ja hän elää. Ja koska hän elää, niin silloin elävä Kristus Jeesus tekee ihmeitä ilman määrää.
Jopa Seinäjoella niin, että terveyskeskuksessa ja sairaalanmäellä, siis isossa sairaalassa, nehän nyt yhdistyi, kun terveyskeskus rakennettiin sinne sairaalanmäelle, niin nämä molemmat laitokset, siellä olevat lääkärit, lukuisat sairaanhoitajat, terveyden ammattilaiset tiedostavat sen, että Jumalalle kiitos. Tänä päivänä Seinäjoen sateet lähetä illoissa, ihmiset vain paranevat Jumalan ihmeitä tekevän voiman kautta silmänräpäyksessä. Jatkuvasti menee ihmisiä sinne sairaaloihin kertomaan lääkäreille, heitä hoitaneille lääkäreille, kuinka Jeesus Kristus paransi ja kosketti. Jumala tekee, ystävät, valtavan ihania asioita. Ja mä oikein näen hengessäni, että kuinka tämä maa, niin me olemme niin kuin tuossa muutaman kilometrin päässä lentokentällä, niin me olemme niin kuin jumalallinen semmoinen jumbojetti koko seurakunta täällä Suomessa, niin me olemme kiitoraudan siellä, ihan siellä loppupäässä ja kohta lähdetään kukaan jumalalliseen lentoon. Halleluja. Ja voima on! Jumalan moottoreissa on voimaa Jeesuksen nimessä. Halleluja. Ja voima ei tule puuttumaan. Halleluja. Ja mä elän jo tätä herätystä. Mä tiedän, että tämä herätys on. Mä en enää rukoile herätystä. Mä vaan kiitän siitä ja mä vaan rukoilen yhtä asiaa. On sen, että voimateot, ihmeteot, tunnusteot. Joka päivä rukoilen näitä armolajat, koska Raamattu sanoo, että tavoitelkaa ja pyrkikää osalliseksi. Ja toinen käynyt sanoo, että innokkaasti tavoitelkaa armolahjoja. Miksi? Sen tähden, että meidän vapahtajamme Jeesus Kristus näiden jumalallisten armolajojen pyhämingen jakamien armolojen kautta tulee kirkastetuksi tässä maassa. Halleluja. Ja mitä enemmän sairaita paranee, ihmiset kokevat ihmeellisiä Jumalan kosketuksia, sitä enemmän ihmiset kiinnostuvat Jeesuksesta. Ja suurempi joukko ihmisiä tulee uskoon ja antaa elämänsä Jeesukselle Kristukselle. Halleluja. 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 Etsikää sen kaupungin parasta. Sen menestys. Teidän menestys on sen menestys, ja sen me olemme saaneet kokea. Seinäjoki on luokiteltu, oli kirjoitukset lehdissä, niin tänä päivänä Suomen ykköskaupungiksi. Ja muutama kuukausi sitten saivat hakea Ranskasta palkinnon, jossa koko Euroopan maitten niin Seinäjoki nousi ykköskaupungiksi. Minkä tähden? Koska Seinäjoki on tänä päivänä kaupunki, jossa se on yksi Suomen rukoiluin kaupunki. Ei ainoastaan pelkästään meidän seurakunnan taholla ole 10 rukouskokousta joka ikinen viikko. Ja me lisäämme niitä ja moninkertaista. Me halutaan vain lisätä rukousta, koska me ollaan saatu nähdä, mikä valtava merkitys sillä ja siunaus sillä on. Mutta kun lasketaan kaikki muut seurakunnat yhteensä, mitä Seinäjoella on, niin me löydämme noin 33 rukouskokousta joka ikinen viikko. Yksi rukoilumpia kaupunki. Ja kun ihmiset tulevat muualta päin Seinäjoelle, niin he tuntevat, että tämän kaupungin yllä ilma-ala vaihtuu. Halleluja. Jumalan armon aurinko on käsittämättömän ihana ja suuri. Ja tämä kaikki on vain niin ihanaa, suurta, jumalallista armoa. Halleluja. Halleluja. Mitenköhän tässä nyt käy? Mulla on todella mahtava teksti teille. Kertakaikkiaan ei ole päästy vasta kun alkuun. Halleluja. Ja kun tänään oli Ani Varhain, niin pyhäkin kehoitti lukemaan teille tämmöiset sanat. Kävin Hosean kirjaa läpi ja mä en ennen sanonut näitä yksityiskohtia, mutta kuunnelkaapa, mitä kaikkea siellä sisältää. Vanhan testamentin jo puolella Jumala ilmaisi itsensä ja luonteensa näin sanoin kuvaamattoman ihanaksi. Mutta tämä ensimmäinen on Hosea 19.5, mutta sitten näitä muita saatte sitten löytää sen 14.9, 13.9 niin edelleen ja niin edelleen. Omasta halustani minä teitä rakastan. Minä kuulen häntä ja katson hänen puoleensa, joka olen sinun apusi. Otin heidät käsivarsilleni, kumarruin heidän puoleensa. Ihmissiteillä minä heitä vedin, rakkauden köysillä. He eivät ymmärtäneet, että minä heidät paransin. Hän tulee meille kuin sade, kuin kevät sade, joka kostuttaa maan. Vavisten he lähestyvät Herraa ja hänen hyvyyttänsä päivien lopulla. Kihlaan sinut itselleni ikiajoiksi uskollisuudella, sinä olet tunteva Herran. Minä kuulen taivaasta, hän vastaa minun Jumalani.
Te olette minun kansani, elävän Jumalan lapset. Hän on pyhä, totinen Herra. Jumala Sebaot, Herra on hänen nimensä. Sinä käänny Jumalasi tyköön, noudata oikeutta ja laupeutta ja pane alati, huomaa, pane alati toivosi Jumalaa. Käsittämättömiä, ihania, jumalallisia, valtavia lupauksia ja kuinka pieni, vähäpätöinen, 1% ihmisen osuus, kun Jumala jotakin lupaa ja tekee meidän elämässämme ja meidän kohdallamme. Se on 99,9% vain ja ainoastaan sitä, kuka hän todellisuudessa on. Ja meidän osuudeksemme on pieni prosentti vain, ja se on se, että ottaa vastaan, luottaa ja uskoa häneen. Pane alati toivosi Jumalaasi. Halleluja. Anteeksi, mitä se oli se raamatun paikka? No, täällä on niin paljon, että mä annan sun... Joo, nyt tämä viimeinen. Tämä viimeinen on Hosean kirja 12.6. Pane alati. Se tarkoittaa joka hetki elämäsi varrella, niin kauan kuin sinun elämäsi on täällä maan päällä. Jokaisena elämäsi päivänä pane alati toivosi sinun Jumalaasi. Halleluja. Jumalan lapsen ei tarvitse kerjätä vapautusta. Me emme ole tulleet tänne tänä hetkenä sellaisen Jumalan puoleen kääntyneet ja rukoillen ja lähestymme häntä, joka olisi haluton ja jolla ei olisi aikaa meidän elämämme tarpeille ja tilanteille ja meidän elämämme vaikeuksille, vaan hän on enemmän kuin halukas. Oikein Jumala odottamalla odottaa, paljon enemmän odottaa sitä, että hän saa koskettaa ja parantaa sinut tänä päivänä, tässä ja nyt, kuin mitä sinä olet valmis. Monin verroin enemmän, sanoo Raamattu, meidän Jumalamme tekee, mitä me edes anomme taikka pyydämmekään. Jumala tietää sinun kärsimyksesi. Jumala tietää sairauden tuoman tuskan ja sen ahdistuksen, joka on ollut sinulla ja sinun lähimmäisilläsi. Sen tähden Jumala sanoo, että meidän ei tarvitse tulla kerjäten tämän vapahtajan Jeesuksen parantajan luokse, sillä parantuminen on lasten leipää, sanoo Jeesus. Ja mitä tarkoittaa, että se on lasten leipää? Sinä olet Jumalan lapsi, sinulla on hänessä asema, sinulla on hänessä oikeudet. Ne kuuluvat sinulle syntymäsi perusteella. Olet syntynyt maailman jaloimpaan sukuun. Vaikka olisit ollut kerjäläinen, puliukko tai minkälainen, ryöväri, huora tai varas tai mikä tahansa sinun elämäsi taustaa, niin kuule, tänä päivänä olet kuninkaallinen, hallelujaa. Niin kuin Veijo tuossa ihanasti luki tuon raamatupaikan, että Jumala ei muistele meidän menneitä, meidän ei tarvitse menneiden kanssa painiskella enää, ne on kaikki Jeesuksen, Kristuksen, Jumalan pojan veren alle laitettu, halleluja. Ja sen tähden sinulle ja minulla meillä on oikeus ottaa vastaan. Hallelujaa. Jumalallinen parantuminen. Kaikilla Herran lapsilla on asemansa tähden oikeus ottaa vastaan tämä siunaus. Syöpykö tämä sinun sisimpääsi? Syöpykö tämä sinun henkeesi? Koska olet lapsi, olet perillinen, olet Kristuksen kanssa perillinen. Sinä perit kaiken sen, mitä Jeesus Golgatalla sai aikaan sinun puolestasi. Ne ovat kaikki sinun. Halleluja. Ja kun meidän ei tarvitse mitään muuta tietää kuin mitä Golgatalla Jeesus Kristus sai aikaan, niin silloin on jo tarpeeksi meille tietoisuutta siitä, mihin ja mitä Jumala tahtoo meidät johdattaa ja mitä hän tahtoo meille antaa. Hän tahtoo parantaa sinut. Sovintotyön kautta osa perinnöstämme tuli meidän omaksemme. Jeesuksen tarkoitus on tuhota vihollisen työ. Hän tuli tänne sitä varten, että hän teki tyhjäksi perkeleen teot. Jumalalle kiitos. Ja nyt mä haluan tuoda muutamia raamatun faktoja siitä, että millä tavalla
Jumala auttaa, edesauttaa ja tekee sen helpommaksi. Mä sanon, että maailman yksinkertaisin ja helpoin asia on ottaa Jeesukselta vastaan parantuminen. Ei ole mitään sen yksinkertaisempaa ja sen helpompaa. Kaikki syvimmät Raamatun opetukset ja luottamus, ja että me pystymme ottamaan ja kykenemme ottamaan Jumalalta vastaan, se on niin käsittämättömän yksinkertaista. Ja se tähden on niin, koska että joka ikinen, heikoinkin ihminen kykenee ottamaan sen vastaan. Ja nyt Jumala sanoo, avataan sanalaskujen kirjat 4. lukua. Ja sieltä jae 20. Poikani, kuuntele minun puhettani. Kallista korvasi minun sanoilleni. Älkööt ne väistykö sinun silmistäsi. Kätke ne sydämeesi sisimpään. Sillä ne ovat. Ja tähän hetkeksi pysähdymme. Sitten ystävät vasta Jumalan sanassa kätketty ja oleva voima alkaa toimimaan sinun elämäsi kohdalla, kun sinä teet nämä asiat, mitä tässä sanottiin. Maailman yksinkertaisempia asioita. Koko maailman kaikkeuden rakastava Jumala haluaa kommunikoida meidän pienten savi-ihmisten kanssa, jotka elämme täällä maan planeetalla. Ensimmäisenä, että Jumala pääsee koskettamaan, ilmestymään ja auttamaan meitä, on se, että hänen täytyy saada huomio, arvostus, niin että me todella alamme arvostamaan häntä sen arvon mukaisesti, joka hänellä on. Ja ensimmäinen on se, te olette varmaan sen verran avioliitoissa ja ehkä joidenkin ystävien kohdalla ja työpaikalla kokeneet, että järkyttävintä on kohdata sellainen ihminen, kun sinulla on jotakin tärkeää asiaa hänelle, niin hän vilkuilee ja kattelee muualle, ei ole pätkääkään kiinnostunut siitä, mitä sulla on hänelle sanottavaa. Ajatelkaa, joskus on niin, että Jumala joutuu kokemaan meidän hänen lastensa kohdalla tällä tavalla, kun hänellä on tärkeää sanottavaa, hän haluaa sanoa meille jotakin käsittämättömän tärkeää, niin me vaan ajatuksissamme menemme siellä ja menemme täällä. Ensimmäinen tärkeä asia sille, että Jumalan sana ja Jumalan suuri väkevä voima pääsee ilmestymään meidän kohdallamme on, kuuntele minun puhettani. Kallista korvasi minun sanoilleni. Älköön ne väistykö sinun silmistäsi. Kätke ne sydämesi sisimpään. Kuuntele tarkoittaa astumalla pois muista asioista. Annat huomiosi Jumalan sanalle. Olipa sitten elämäsi tilanne mikä tahansa. Sinä kiinnität huomiosi Jumalan sanaan. Ja sen jälkeen alkaa tapahtumaan jotakin, mitä Jumala lupaa. Mä yksinkertaisesti kerkeä kertomaan niitä esimerkkejä, mutta voisi kertoa vaikka kuinka monta esimerkkejä siitä, että mitkä ovat seuraukset. No ihan nopeasti käy. Täällä lentokentällä eräs nuori jostakin päin Suomea, eräs nuori nainen oli rakastunut sellaisen henkilön, joka asui jossakin päin tuolla maailmalla. Ja kun hän lentokentällä oli odottamassa häntä ja sitä lasi-ikkunoiden takaa kattoo, kun tämä nuori mies astuu sinne hakemaan matkalaukkoa, Jumalan pyhä henki sanoi tuolle naiselle, tämä hän ei ole sinun tuleva miehesi. Siitä huolimatta tämä nainen solmi avioliiton hänen kanssaan. Ja 9 vuoden maanpäällinen helvetti alkoi. Ja sitä hän on joutunut kärsimään, mutta Jumalalle kiitos, hän vapautui sitten kaikista niistä siteistä ja kahleista. On tänä päivänä onnellinen Jeesuksen seuraaja. Saatana meinasi viedä hänet lopullisesti, täydellisesti turmioon. Ja yksi asia vain. Hän ei yksinkertaisesti kuunnellut, kun Jumala puhui. Jumala varoitti ja Jumala sanoi, että hän ei ole se. Jumalalla oli toinen valinta. Ja ystävät, tästä me näemme. On niin sanoin kuvaamattoman tärkeätä. Jumala odottaa meiltä kuuliaisuutta enemmän kuin uhria.
Mä sanon, että yksinkertaisesti tässä kokouksessa paranee sen tähden jo niin moni ihminen, että kun Jumala opettaa sinulle nyt tänä hetkellä kuuliaisuuden merkityksen ja kuuliaisuuden tärkeyden, kun Jumala sanoo, että meidän tulee käsitellä menneessä elämässämme, silloin kun elimme synnissä ja jopa uskovanakin ollessamme, sellaisia asioita, jotka ovat haavoittaneet, lyöneet syviä vammoja meidän sisäiseen elämään. Joskus on sellaisiakin asioita, että meillä on inhimillisesti käsittämättömän vaikeata päästä niiden yli ja antaa ne asiat ja niille henkilöille anteeksi ne tapahtuneet asiat. Anteeksi, koska Jumala sanoo meille ja määrää meille, että meidän tulee käsitellä asioita samalla tavalla kuin Jumala käsittelee meitä. Hän antaa kertaheitolla meille kaikki anteeksi ja kun Jumala antaa anteeksi, hän ei muistelekaan enää ne paineita unnoituksen meret. Eli niitä ei enää nosteta esille. Ja nyt kun sinä teet sellaisen päätöksen sinun sisimmässäsi, niin kuin Paavali opettaa korintolaisille, että jos minulla on jollekin jotakin anteeksi annettavaa, sen minä olen Kristuksen kasvojen edessä antanut anteeksi. Miksi? Ettei saatana pääsisi meistä enää voitolle, sillä hänen juonensa eivät ole tuntemattomat. Anteeksi antamattomuus on ase ja linnanpää, taikka semmoinen sillanpää, vihollisella meidän elämämme, sen kautta se sitoo, masentaa, ahdistaa ja tuo pelkoa ja tuo sairautta meidän elämämme. Muutama vuosi sitten konferenssissa oli puhumassa ylistysteltassa nuorille ja käsitteli voimakkaasti tätä aihetta. Se oli erittäin koskettava nähdä, mitä Jumala teki, kun nuoret tekivät päätöksen. Minä annan minun isälleni, minä annan minun äidilleni anteeksi siitä huolimatta. Vaikka olen saanut kokea fyysistäkin väkivaltaa ja ennen kaikkea henkisellä tasolla sanan ruoska on lyönyt syvästi syviä vammoja ja moni nuori on vammautunut sisäisesti sen tähden, koska he eivät kykene antamaan, käsittelemään niitä asioita eikä antamaan omille vanhemmille anteeksi niitä tapahtuneita asioita. Ja kun nämä nuoret tekivät päätöksen Jumalansa edessä, että minä teen sen, mitä Paavali opettaa, minä Kristuksen kasvojen edessä päätän, että minä annan anteeksi. Oli mitä tahansa tapahtunut. Minä en tahdo enää, että minun elämässäni saatana saisi voittoa, sitoa, ahdistaa minua, viedä minun masennukseen. Ja kun nämä nuoret tekivät oikein todella parannusta, ja millä tavalla päästään ylitse niiden asioiden, millä tavalla me kyetään kohtaamaan ne niin, että me voimme oikein todellakin antaa anteeksi Kristuksen kasvojen edessä. Se tarkoittaa sitä, että me käsittelemme ne asiat samalla tavalla kuin Jeesus käsitteli ristillä pahimpia vihamiehiä. Isä, anna heille anteeksi. Sillä he eivät tiedä, mitä he tekevät. Ja kun nämä nuoret tekivät tämän päätöksen, sen jälkeen rukoimme yhteisen uskon rukouksen vaan. Varsinainen jälkikokous kesti kauemmin kuin se varsinainen kokous. Käsittämättömiä parantumisihmeitä toinen toisensa perästä. Nuoria nousee ylös ja tulee ja kertoo, mistä sairaudesta Jumala oli heidät parantanut. Siteet, näkymättömät, henkiset siteet, anteeksi antamuksen kautta, anteeksi antamattomuuden kautta. Vihollinen sitoi ja sairaus vaan oli ja pysyi heidän kohdalla, mutta heti kun ne hellittivät, heti kun ne tekivät päätöksen, että he antavat anteeksi, siinä hetkessä tapahtui Jumalalle ihme. Ja mä sanon nyt, että elintärkeätä ystävä tässä lopun ajassa, jossa me, tämä on niin haavoittunut yhteiskunta, ja mä sanon, että täällä jos missä niin Suomessa kuin muuallakin päin maailmaa, ihmiset olemme niin raadollisia, niin työpaikoilla, kodeissa, perheissä, avioliitoissa, seurakuntaelämässä, me joudumme kokemaan sitä, että meitä haavoitetaan, meitä loukataan. Tulee sellaisia asenteita, sanoja, puheita, ilmeitä, jotka loukkaavat meitä. Mutta meidän tulee elää anteeksi antamuksessa. Jos haluat säilyttää voitelusi elämässäsi, tee se Jumalan kasvojen edessä. Ja tee se sillä tavalla, kun sanalaskut 28 sanoo meille, joka rikkomuksensa salaa, se ei menesty. Sinun elämässäsi ei ole menestystä, sinun elämässäsi ei ole siunausta, jos et tee sitä Jumalasi edessä sillä tavalla, että sinä tunnustat sen. Anteeksi antamattomuus on synti. Jumala käsittelee sitä syntinä. Ja jos sinä et todellakaan kykene antamaan anteeksi, niin kuule Jumalalta tulee siihen voima, kun sinä teet sen omalta osalta sen ensimmäisen askeleen. Jos tunnustat, tarkoittaa sitä, että minä sanon Jumalani edessä, Jumala, minä en itse kykene siihen, minä tunnustan sinun edessäsi tämän katkeruuden anteeksi antamattomuuden tuota henkilöä kohtaan, mitä hän minulle tehnyt. Ja sitten teet tämän toisen ratkaisevan päätöksen ja hylkää, joka tunnustaa
rikkomuksensa ja hylkää, niin se hän saa armoa. Eli hylkääminen tarkoittaa sitä, että sinä et halua olla enää sen kanssa missään tekemistä. Kristuksen kasvojen edessä silloin olet antanut anteeksi. Sinä työnnät sen pois, alat inhoamaan sitä asiaa, niitä asenteita, jotka kätkeytyvät siihen. Ja sen jälkeen sinä vapautut. Ja sitten olet täysin 100-prosenttisesti vastaanottava. Saat ottaa vastaan Jumalalta ne siunaukset, jotka sinun elämäsi kätkeytyy. Kuuntele, kallista korvasi, kätke ne sydämensä sisimpään. Ja kun nämä asiat teet, sillä ne ovat elämä sille, joka ne löytää. Ja lääke koko hänen ruumiillensa. Itse asiassa mitä Jumala tässä sanoo? Kun me olemme kuulijaisia, meillä on arvostus ja kunnioitus Jumalan sanan kohtaan. Arvostamme niin paljon, että me olemme sanan tekijöitä. Ei ainoastaan sen kuulijoita, vaan tekijöitä. Me toteutamme, me teemme, mitä Jumala käskee meidän tehdä. Ja sen jälkeen alkaa tapahtuma. Jumala sanoo, ennen kaikkea ensimmäisenä elämä tulee. Sinne tulee Jumalan elämä. Saadaan synnit anteeksi ja saadaan ihana elämä Jeesuksessa. Sitten ja lääke koko hänen ruumillensa. Tuo lääke, hebreankielinen sana tarkoittaa terveyttä, eli sillä on parantava kyky kuin lääkkeellä. Jumalan sanalla on parantava kyky. Ja sen tähden Raamattu sanoo, että Jumala lähetti sanansa ja paransi meidät. Halleluja. Ajatelkaa tuommoinen ihana kuulija. Oli keskiviikkona ihan muutama päivä sitten sateet lähteä kokouksessa. Pohjanmaalainen, ison maalaistalon emäntä, 40-vuotias suurin piirtein iältä. Tulee rukousjonossa. Ja kun kysyn häneltä, mitä hän haluaa, että Jeesus hänelle tekisi, niin hän sanoi, että tänä päivänä oli lääkäreiden luona. Ja lääkärit totesivat, että molemmat polvet ovat niin tuhoutuneet sieltä, että me emme lääketieteellisesti enää pysty tekemään yhtään mitään. Ja siinä hän on parantajansa Jeesuksen edessä. Voitelimme hänet öljyllä. Rukoille siunasimme häntä. Ei kestänyt kuin 10-15 minuuttia, niin tämä emäntä tulee takaisin siinä rukousjonon aikana ja sanoi, että kyllä nyt kävi kukaan niin, että Jeesus paransi hänen polvet. Ja hän iloitsi siitä ja sanoi, että kun hän on pystynyt tämmöistäkään liikettä tekemään, että kun isäntä on joutunut yksin lypsämään lehmät ja se on ollut vaikeaa heille. Ja nyt hän iloitsi, että kun hän menee kotiin sinne Pohjois-Pohjanmaalle, niin nyt isäntä saa nähdä, että emäntäkin kykenee lypsämään lehmät. Halleluja! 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 Muutama kuukausi sitten Kokkolasta soittaa naishenkilö, jolla oli todellakin elämäntilanne niin ahdistava, että ei enää ehkä tämän ahdistavampaakaan voi olla. Hänen 73-vuotias Per Granholm-miehensä oli viety sairaalaan. Oli tullut sairaalasta käymään kotona, oli saanut siellä veritulpan ja sanoi, että molemmista päistä tuli verta. Keuhkosyöpä, paksun suolen syöpä, maksassa syöpä. Kaikissa sellaisissa paikoissa, että on kysymys enää vain viikoista, kun lähdetään tästä ajasta, kun tuo helvetillinen syöpä on ottanut näistä alueista vallan ihmisen olemuksessa. Ja hän oli niin kroonisesti heikko, että hän ei jaksanut mitään muuta kuin sairaalassakin vain ainoastaan nukkua. Ja tämä nainen soittaa, että mä olen alkanut suunnittelemaan jo hautajaisia, hänen hautajaisia. En missään nimessä haluaisi menettää miestä. Olen iloinut siitä, että kun hänen mies laulaa kirkkokuorossa, niin 25 vuotta laulannut niin, että nyt hänen maanpäälliset laulut on laulettu, kohtaan laulaa siellä taivaallisessa kuorossa. Mutta sitten hän soitti siinä tarkoituksessa, että jos sittenkin vielä. Ja heti synnytin hänelle toivoa, koska me uskomme, ystävät, Jumalan kansana, me uskomme siihen, että Jeesuksen tarkoitus on todellakin se, että parantumattomat, toivottomat tapaukset,
Jumala käsittelee niitä sillä tavalla, että Jumalalle on mahdollisuus voittaa mahdotonkin. Sanotteko aamen? Sen tähden Raamattu sanoo, että rajaton. Hänellä on kaikki valta. Yes! Halleluja! Mikäs tässä kuninkaatyttärit ja pojat, kun me olemme sellaisen ihanan työnantajan kanssa tekemisissä, jolla on kaikki valta, ei ainoastaan taivaassa, vaan myöskin täällä maan päällä. Halleluja! Rajattomat mahdollisuudet. Teidän on Paavali, teidän on Apollos, teidän on koko maailma, sanoo, silloin kun me tajuamme meidän asemamme Kristuksessa, mitkä rajattomat valtaiset mahdollisuudet. Eli Jumalan taivaassa ei tunneta sellaisia käsitteitä kuin mahdoton. Jumalalle kiitos. Heti puhelimessa rukoilin uskon rukouksen ja sitten pyysin, että jos lähetetään vielä Seinäjoelta, niin rukousliina, niin me teimme, siunasimme sen rukousliinan. Ei kestänyt, kun sieltä olisiko 1,5 viikkoa, kun tämä hänen vaimonsa soittaa ja sanoi, että kuulkaa, tiedätkö mitä? Mies moottorisahalla juuri kaatoi ison pummin pihasta ja on 5 kilometrin lenkkejä juossut viimeisinä päivinä ja on takaisin laulamassa kirkkokuorossa. Ja sitten hän sanoo tällä tavalla, että kuule, kaikki naapurit tällä kylällä niin ihmettelevät sitä, että mitenkä voi olla mahdollista, että kuoleman rajamailta Jumala palauttaa tämän miehen takaisin elämään. Syövästä ei ole enää kuin pieni arpi jäljellä. Parantaja Jeesus kosketti häntä. Halleluja. Ja kun hän innokkaana keskustelee sitten naapurin kanssa, joka sattuu olemaan mieslääkäri, niin lääkäri vaan toteaa sitten tälle emännelle ja sanoo, että kuule, joo, kyllä ne lääkkeet on sitten tosi tehokkaat. Tämä nainen latasi tälle lääkärille, että joo, kyllä ne varmasti on, mutta kun mieheni ei ole syönyt enää minkäänlaisia lääkkeitä. Ja sitten hän sanoo puhelimessa, että minun mieheni on kroonillisesti pirteä. Halleluja. Muutos oli täydellinen. Jumalalle kiitos. Halleluja. Halleluja. Tässä Jumala sanoo, sillä ne ovat elämä sille, joka ne löytää. Ja huomatkaa, lääke koko hänen ruumiillensa. Koko hänen ruumiillensa. Jumalan sana. Sanassa on voima. Koko taivas, koko taivaan arvovalta on Jumalan sanojen takana. Jeesus sanoi, että taivas ja maa katovat, mutta minun sanastani ei kato pienikään kirjaan eikä piirto. Mä kerron ennen kuin rukoilemme vielä yhden esimerkin. Olin julistusvastuussa ja olin Jumalan edessä ja pyhänkin kehotti voimakkaasti synnyttämään toivoa masentuneille ihmisille, jotka ovat masentuneita. Ja kun olin julistanut, niin lopuksi sitten yhdessä rukoilimme ja pyysin, että laskekaa kädet sinne sairaanpaikan päälle, missä teillä on sairautta. Ja niin he tekivät ihmiset, jotka olivat sateenkaita kokouksessa. Ja jälkeenpäin vasta kuulin, että siellä ihan takaosassa, puhujan lavalta katsottuna siellä takana, melkein ihan viimeisessä penkeissä istuu 2 naista, jotka olivat iltapäivällä keskiviikkona tehneet päätöksen, että Törnömän sairaalasta he lähtevät sellaisesta sairaalasta, jossa ihminen, jolla on joskus tulee semmoista ylipääsemätöntä asiaa elämässä, että väsyy ja masentuu niin, että heitä viedään sinne hoitoon. Niin he tulevat sieltä sairaalasta, tekivät yhdessä päätöksen, että mennään sateet lähtä kokouksen keskiviikkoiltana. Ja he kysyivät näiltä hoitajilta, he antoivat luvan, että kun tulette ennen 9 takaisin, niin saatte mennä. Ja niin nämä 2 naista tuli. Toinen Härmästä, erittäin masentuneena tullut sinne sairaalaan ja ja oli meinannut lähteä tästä ajasta oman käden kautta. Ja toinen myöskin ison perheen nuori rouva, joka oli masentunut monien eri vaiheiden kautta elämässä. Siellä istuu nämä masentuneet ihmiset. Ja kun he laskevat käden, tekevät niin kuin kaikki muutkin tekevät, laskevat käden päälle, niin yhtäkkiä siellä penkkirivessä, siellä penkissä istuessa, he alkavat kokemaan, että semmoinen käsittämätön lämmin virta menee heidän olemuksensa läpi. Ja toinen näistä Härmän naisista sanoi, että hän rupesi kuulemaan, että semmoinen knaks, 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 3 kertaa knaksahti tuolla päässä. Yli lääkäri tietää, mitä tekee. Haloja. Ja kun he menevät sinne sairaalaan,
molemmat vapautuneina, niin kuin Raamattu sanoi, että niin me palaamme Herran vapahdetut, Jeesuksen vapauttamat, palaajavat ja tulevat Sioniin, päänsä päälle iankaikkinen ilo, murhe ja huokaus pakenee. Masennus, murhe, huokaus pakenee. Ja kun tulee seuraava päivä, he kertovat jälkeenpäin tämän, mitä siellä tapahtui osastolla. Aamusta alkaa käsittämätön Jumalan antama ilo. Niin, että sitä kestää tunti toisensa jälkeen, kohti puolissa päivin, niin pidetään osastolla hätäistunto. Lääkärit, sairaanhoitajat sillä osastolla pitävät istunnon ja kyselevät toiselta, että mitä me tehdään, että mikä noihin naisiin on oikein mennyt, että kun he koko ajan vaan nauravat. Ja sitten ne viisaat lyövät viisaat päänsä yhteen sanoo, että joku meistä, ja he lähettivät yhden sairaanhoitajan, menkää katsomaan, missä siellä heidän huoneessaan on se viinapullo. Ja sinne menee hoitaja, joka tutkii perusteellisesti kaikkia, kun pulloa ei löydy. Ja kun hän tulee takaisin sieltä tutkimusreissustaan, niin huomaa, että koko osasto nauraa. Se ilo levisi, se tarttui. Ja niillä oli valtava ongelma siinä, kun koko osasto nauraa. Halleluja. Ja molemmat näistä naisista kahden vuorokauden sisällä kirjoittiin ulos sieltä sairaalasta, masennuksesta ei tietoakaan. Annetaan Jeesukselle apua. Sana sanoo, Raamattu sanoo, Jumala sanoo. Sillä ne ovat mitkä? Jumalan sanat, Jumalan lupaukset, jotka ovat niin ja aamen. Ne ovat elämä sille, joka ne löytää. Ja lääke koko hänen ruumiillensa. Anna tämän lääkkeen koskettaa sinua. Anna tämän lääkkeen alkaa vaikuttamaan sinun kohdassa. Ole kuulijainen, kuuntele, tarkkaan noudata. Tee sitä, mitä Jumala käskee sinun tekemään. Ja täällä ei ole ainoastaan täällä anteeksiantamuksen alueella, täällä on muitakin asioita. Kun sinä teet Jumala sielessä täyttä totta, Jumala on tosissaan niiden kanssa, jotka ovat tosissaan hänen kanssaan. Täällä on paljon sellaisia, jotka paranee sulle. Mitä näistä, joita nyt olen maininnut, ei ole mitään tällaisia. Vaan jostakin syystä, että olen vielä kyennyt ottamaan vastaan Jumalan parantavaa kosketusta, mutta Jumala tulee koskettamaan ja parantamaan sinut. Sen tähden, koska sinä saat kokea, että se on lääke. Jumalan resepti. Ensimmäisenä me koemme, että nyt ylilääkäri Jeesus on täällä. Ja mä oikein näen, kuinka hän kirjoittaa teille kaikille reseptejä ja sanon, että olet terve, tyttären ja poikan, olet terve vaivastasi. Jeesuksen nimessä jumalallinen, parantava, koskettava voitelu ja voima on täällä. Jeesus Kristus on täällä. Hän on enemmän kuin valmis koskettamaan ja parantamaan sinut. Ja hän tekee sen juuri nyt. Noustaa Jumala kunnia täällä myös. Halleluja. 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 Jeesuksen nimessä. Olemassa parantumassa. Minä olen lähtenyt liikkeelle vapauttamaan minun kansani. Minä olen nähnyt ne ahdistukset, minä olen nähnyt ne sairaudet, minä olen nähnyt ne pelot, minä olen nähnyt ne kyyneleet, minä olen nähnyt ne tuskan hetket, minä olen nähnyt kaiken sen, missä sinä olet ollut elämäsi päivinä. Katso, nyt olen astunut alassa. Nyt olen sinun elämäsi kohdalla se vapahtaja, se parantaja, se pelastaja, se vapauttaja, jota olet niin kauan kaivannut ja etsinyt. Katso, minulla on sinun sydämeesi, sinun olemukseesi avaimet. Ja kun minä avaan, sitä ei kukaan sulje. Ja sinun elämäsi kohdalla minä avaan, sinä tunnet, että minun voimani alkaa vaikuttamaan sinun olemuksessasi. Sinä otat vastaan sen, mitä minä olen sinulle luvannut. Minä lääkitsen sinun koko olemuksesi. Minä parannan, minä eheytän, minä terveytän sinut, koska minä olen Herra, sinun parantajasi. Kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus. Me
tehdään sillä tavalla, että pidetään hetki silmiä kiinni ja nostetaan toinen käsi parantajan Jeesuksen Kristuksen puoleen. Ja nyt uskossa, nämä Raamattu sanoo, että nämä merkit seuraavat niitä, jotka uskovat. Vain ja ainoastaan Jeesuksen nimessä me nyt henkilökohtaisesti laskemme käteemme. Jos kykenet, niin laske sinne olemuksesi sairaan paikan päälle, missä ikinä sinun olemuksessasi on sairautta. Laske nyt käteesi sinne sairaan paikan päälle. Ja Raamattu Jeesus sanoi, he tulevat terveeksi. He tulevat. Minä tahdon, puhdistu. Minä tahdon, parane. Jeesuksen tahto on, että sinä olet täydellisesti parannut juuri nyt. Ja sen tainen Jeesuksen nimessä puhumme näille sairauksille. Me emme rukoile sairauksien puolesta, se ei ole raamatullista, vaan me Jeesuksen nimessä ja arvovallalla sanomme näille sairauksille ulos Jeesuksen Nasaretilaisen nimessä. Rukoilemme kyllä Jumalaa, joka parantaa, ja rukoilemme Jeesusta, mutta sairauksille annamme käskyvallan Jeesuksen Nasaretilaisen nimensä ulos. Ja nyt me rukoilemme, kiitämme ja ylistämme Jeesusta Kristusta, että hän liikkuu täällä nyt penkkiriviltä penkkiriville. Pyhä Henki, kiitos, että sinä liikut täällä nyt henkilöltä henkilölle. Jumalan Pyhä Henki on laskeutunut nyt sinun elämäsi ylle, sinun olemuksesi ylle. Pyhä Henki, liiku täällä. Pyhä Henki koskettelee täällä Jeesuksen nimessä. Me ylistämme, että me saamme rukoilla niin kuin apostolit alkuseurakunnan pyhät rukoilivat muille. Herra, sinä ojennat kätesi niin, että sairaat parantuvat. Halleluja. Sinun kätesi on ojennettu nyt Jeesuksen nimessä. Parantava voima tulee nyt Jeesuksen Nasaretilaisen nimessä. Ja nyt lähtee sairaus. Jeesuksen nimessä nuhtelemme. Syöpä ulos. Kasvaimet kuolkoot Jeesuksen Nasaretilaisen nimessä. Migreeni ulos Jeesuksen nimessä. Sanomme migreenille nyt Jeesuksen nimessä. Unettomuus. Dementia ulos. Kainin ulos Jeesuksen Nasaretilaisen nimessä. Masennus ulos Jeesuksen Nasaretilaisen nimessä. Ihotaudit, allergiat nyt ulos Jeesuksen Nasaretilaisen nimessä. Kristuksen arvovallalla sanomme näille sairauksille ulos, me puhumme näille sairauksille. Jeesuksen nimessä teidän on nyt lähdettävä. Raamattu sanoo yhtä tietä, ne tulevat sinua vasta. Seitsemän tietä pakenee, halleluja. Pinulle tulee pakokauhu ja sairauksille tulee pakokauhu, halleluja. Ja Jeesuksen nimessä sairaudet vaan lähtevät ja ne jättävät sinun olemuksesi. Jeesuksen Nasaretilaisen nimessä, halleluja, halleluja. Kiitos, että selät paranee juuri nyt. Jeesuksen nimessä. Tämä suomalaisten yleissairaus, selkäsairaus. Kiitos, että siellä laitetaan ihanasti asioita kuntoon. Halleluja, nikamat tulevat teheeksi Jeesuksen nimessä. Tukkeumat Jeesuksen nimessä ulos. Verisuonet nyt. Aave, auvet, koneppa, tai neivot, Jeesus! Halleluja! Kiitos Jeesus, että niin moni olet sydän ongelmista parantanut. Ei ole tarvinnut mennä mihinkään isoihin sydänleikkauksiin. Jeesuksen, Kristuksen nimessä sydämme terveeksi nyt ja Jeesuksen nimessä. Halleluja! Kiitämme ja ylistämme siitä, Jeesus, että sinä olet uskollinen ja sinä et itseäsi kiellä. Halleluja! Kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus. Halleluja! Ylistys ja kunnia. Halleluja! Halleluja! Ja nyt on se aika, jolloin me Jeesuksen nimessä tehdään täyttä parannusta ja käännytään pois kaikista niistä tietoisista. Jeesuksen, Kristuksen Nasaretilaisen nimessä me nyt täytteemme, tunnustamme ja hylkäämme kaiken tietoisen. Tottelemme, olemme kuuliaisia. Emmekä murehduta enää sinun henkeäsi. Emmekä ole vastaan Jumalan sanaa. Kaikki sellainen meidän elämämme osa-alueita, mitkä eivät kuulu sinne. Kiitämme, että Jeesuksen veri puhdistaa meidät nyt. Anteeksi antamattomuus lähti nyt. Katkeruus lähti nyt, osittainen viha lähti nyt, kateus lähti nyt, panettelu lähti nyt, kriittisyys lähti nyt. Jeesuksen nimessä semmoinen negatiivinen, ylitse pääsemätön negatiivisuus, joka ei todellakaan ole Jumalasta lähti nyt. Positiivinen elämän asenne, Jumalan mielenlaatu. Jeesuksen nimessä valtaa nyt alaa. Ja kiitos Jeesus. Että kaikki ne tekijät, jotka ovat estäneet rukouksen taistelijoiden lukumäärää olemasta suurempi, niin ne väistyy nyt sinun kohdaltasi.
Hän puhdistaa sinut sitä varten, että sinä saat kantaa runsaampaa hedelmää. Tämä hetki tulee vaikuttamaan sinun rukouselämäsi. Se muuttuu täydellisesti. Sinun raamattusi alkaa elämään. Sinä poraudut Jumalan maailmoihin. Raamatun Jumalan sanan kautta. Jumalan pyhä henki alkaa puhumaan sinulle, vaikuttamaan sinun elämässäsi. Ja sinusta tulee Kristuksen kaltainen Raamatun Jumalan ilmoitetun sanan kautta. Ja siitä tulee sinun elämäsi suurin siunaus. Ja hengellinen ase. Käytät sitä niin kuin Jeesus käytti saatanaa vastaan erämaansa. Kirjoitettu on! Kirjoitettu on! Kirjoitettu on! Ja saatana jätti ja lähti. Ja lähtee meidänkin kohdaltamme niin kuin Jeesuksen kohdalta. Suurin ase, mitä me voidaan käyttää. Halleluja, se on täysin meidän käytettävissä. Jeesuksen nimessä. Ja nyt mä oikein julistan Jeesuksen nimessä. Kuinka moni haluaa saada anteeksi? Oli mikä alue tahansa, niin se on elämässä. Täällä todellakin nousee käsiä. Nyt mä Jumalan palvelijan oikein julistan teille. Pitäkää hetki vielä käsiä yhä. Jeesuksen Kristuksen nimessä ja maahan vuotaneessa Golgatan veressä. Julistan näille kaikille rakkaille sisarille ja veljille, Jumalan perheväille. Julistan heille Jeesuksen nimessä ja vedessä. Kaikki synnit anteeksi annetuksia saaduiksi. Jeesuksen, Kristuksen, Jumalan pojan veri puhdistaa meille kaikesta synnistä. Jeesuksen nimessä. Ole nyt vapaa. Halleluja. Ja vielä kerran rukoilemme nyt sinä totisesti otat vastaan parantumisen. Heti tulet, kun sinun sydämesi on puhdistettu, omatunto on puhdistettu Karitsan Jeesuksen verellä. Heti alkaa virtaamaan sinne terveys, Jumalan virta. Nyt lähtee liikkeelle parantava voima Jeesuksen nimen. Sinut on puhdistettu nyt vastaanottamaan Jeesukselta lahjan. Sinä otat puhtain käsin ja puhtain sydämin vastaan. Sinun ruumiisi terve. Jeesus lahjoittaa ylilääkärisi. Sinun parantajasi lahjoittaa sinulle ihanan lahjan nimeltä terveys. Ja sano tyttäreni ja poikani, olen terve vaivastasi. Ei tarvitse enää kärsiä, eikä tarvitse enää kokea kipua. Sairauden tuomaan kipua. Koska minä kipujen miehenä ja sairauden tuttavana kannoin ja otin, ja, että sinun ei tarvitse niitä kantaa eikä ottaa. Jeesuksen nimessä. Kiitos, että parantava voima nyt koskettelee. Nyt Jeesuksen nimessä. Ja jäin vastaan koskettelemaan, pitää meidän tulevina päivinä sinä säilytä tämän terveyden. Ja sitten vielä ihan asioita pyhänkin osoittaa. Sinä tulet välittämään parantavaa voimaa sinun rakkaillesi, ystävillesi, lähimmäisellesi. Ja niitä, ketä kohtaat, joita palvelet, sinä tulet välittämään Jumalan parantavaa voimaa. Ala tämän päivän jälkeen joka päivä rukoilemaan parhaita armolahjoja. Tavoittele niitä, pyrit osallisiksi parhaimmista armolahjoista, tulet saamaan. Mitä enemmän anot, sitä enemmän tulet saamaan. Se on jumalallinen lahja. Meillä ei ole, koska me emme ano, mutta tästä päivästä lähtien sinä rukoilet joka päivä armolahjoja ja parhaita, parhaita Jumalan armolahjoja. Halleluja. Jeesuksen nimessä. Jeesuksen nimessä. Jeesuksen nimessä.